Moi. Ajattelin nyt pitää tämmöisen V-blogin tässä vaiheessa, kun mä oon ainut ihminen tässä talossa. Okei, tässä nyt on putkihenkilö, joka tekee noi putket, kun täällä on vähän vuotanut vesihanat ja surkut. Niin, mut meni kahville ja mä en jotenkin en jaksella lähteä kahville tähän aikaan. Kello on 6-7 kohta. En nyt sen takia, että mua väsyttää se kahvi, vaan se, että on ollut pitkiä päiviä ja paljon auringonottoa ja nyt tässä 2 päivää, niin mun tuli vähän semmonen, että nyt ei kyllä jaksa ihmisten seurassa. Tää porukka on ollut tosi ihana ja meitä on ollut 17 yhteensä, että mulle se on vähän liian iso porukka. Ja kaikkien kanssa ei ole ehtinyt edes niinku kunnolla tutustua tai keskustella asioista, että kun on jaettu 3 ryhmään, että kun mä oon ollut täällä viime vuonna, niin mä en mennyt niihin kaupunkeihin tai johonkin kaupunkiin menin uudestaan, mutta ei kaikki. Ja sitten me käytiin siellä sinisessä kaupungissa. Se oli tosi ihana kokemus. Tykkään siitä ihan sikana. Nautin ihan sikana. Kannatti lähteä. Sitten on surffattu paljon ja on päässyt jo oikein kunnolla surffilaudalla, että ei ole niin kuin harjoituslaudalla enää menty. Tänään on mennyt ihan kunnon surffilaudalla ja se oli sitten tämän kaverin 70-luvulta vanha hippisurfilauta ja sillä mä menin ekaa tänään ekaa kertaa ja tuntui, että mä oon vähän liian iso tai läski painava siihen surfilautaan, niin mä saan päässyt pystyyn, mutta sillä toisella longboardilla pääsin ainakin 2 kertaa pystyyn. Niin, et kyllä tää tästä, että harmi kun Suomessa nyt ei ole tavallisia alkoita, että voisi surfailla Suomessa. Että ei auta muuta kuin muuttaa sitten Espanjaa rannikolle, että pääsee surffaamaan. Ja sitten ehkä surffaas kisoihin tai jotakin. No tosiaan 2 päivää enää reissua täällä Marakassa. Ja tosiaan 2 päivän päästä sunnuntaina lähdetään kohti sitten Espanjaa. Asettiin eilen liput ja sunnuntaina sitten alkaa Espanjan matka. Mitäs muuta? Yritän tiivistää tämän mahdollisimman lyhkäisen, koska mun muisti on täynnä. Mun täytyy siirtää ne tuonne koneelle ja poistaa kännykästä kuvia ja videoita, kun niitä on tullut todella paljon otettua. Mä oon ottanut varmaan yli 5000 kuvaa ja videota yhteensä. En ole laskenut, mutta kameralla ainakin 3000. Ja me ollaan käyty kirpparilla. Mä oon löytänyt enemmän kirpparilta tavaraa, mitä mä olisin ostanut uutena. Eli mä löysin tämmösen toisen sieltä turkulaisesta kaupungista. Ja se on nyt kokonainen helmi. Kokonainen helmi. Mulla on täällä ja mulla on helmikaulakorut ja kaikki, niin nyt mä olen täysin helmi. On hyvä ruokaa, ehkä liiankin hyvää ruokaa. Heti toisena päivänä mun tuli jo vatta kipeäksi tai oli kovana, koska mä olen syönyt hiilareita. Niin sen jälkeen mä oon sitten kevyesti syönyt niin tyylin salaattia ja jättänyt kaikki hiilarit pois silleen nyppimällä pois. Ja mä oon ehkä pari päivää sitten syönyt sieniä, kun ei oikein englantia ymmärrä, että se näytti kanalta, mutta maistui sieneltä. Ja en mä viittinyt olla epäkohteliassa sillä lailla, että mä en tälleen. Että mä koitin koko ajan vähän sillä lailla, että mä syö sitä paljon. Mutta mä en ole vaan ihan varma, se näytti sieneltä. Eikö kanalta, tai ei, no joo, ihan sama. Mutta joo, on ollut tosi hyvä tää 2 viikkoa ja ne on mennyt ihan älyttömän nopeasti. Niinku, ei edes muista, minä päivänä on tapahtunut mitäkin. Että onneksi se päiväkirja on ollut jotenkin kuten tässä matkassa, mutta en mä ole ehtinyt edes kirjoittaa kaikkea ja ajatuksia ylös. On ollut koko ajan jossain. Ja nyt sitten kun mä oon siellä Espanjassa sen yhden viikon yksin ja sanon hyvästit kaverille, että kiitos tästä ihanasta viikoista. Ja sitten kun mä oon yksin, niin mulle varmaan tulee se itku, paniikki, joku semmonen, että jes, ehkä ihanaa, että vihdoinkin yksin. Tai se, että ihanaa, tai siis ikävää, että mä oon taas yksin. Että kun on ollut niin tiivisti porukassa, ja pakenut mielipiteitä, naurut, itkut, ruuat, kokemukset, tutustunut ihmisiin uudestaan, niin tämä on ollut niinku mun yksi terapian
parempi puoli on se, että juttelee ihmisille, saa aurinkoa, juo tekillaa, näkee kulttuuria, kokeilee uusia asioita ja on niin kuin, mulla on tosi hyvä olla, tai on ollut tosi hyvä olla täällä. Ja toivottavasti myös Espanjassa tulee hyvä olla. Se on kuitenkin vähän erilainen kokemus kuin tämä Afrikka. Mutta on nauttinut täysin rinnoin näistä keleistä ja ihmisistä ja seurasta. Ja sitten arki alkaa. Mä kyllä haluaisin mennä siihen arkeen enää uudestaan. Tekin niin kyllästynyt siihen. Haluaisin, niin kuin, tää, siis kun tuli tänne, niin tuli semmonen, että ehkä mä voin löytää mun uuden polun täällä. Tai tästä reissusta. En mä nyt tarkoita, että mä muuttaisin niin tänne, vaikka haluaisin periaatteessa muuttaa tänne. Mut sit mä tiedän, millaiset olosuhteet täällä on. Ja että se tietenkin toisi sen erilaisen rytmin, elämäntyylin. Mut se, että mitä mä näen, miten täällä ihmiset on mua katsellut ja tullut mulle. Niin. Joo, piti stopata tähän, mitä mä olin sanomassa. Niin, että mä tiedän, että miten mua täällä on katseltu, kun vaaleetukka ja ennen muuta. Ja, en mä tiedä, miksi mä tuun sanon tää, mutta mua katsellaan niin kuin sillä lailla tuijottavasti, niin kuin mä oon sanonut aika monelle ihmiselle, että tuntuu, että mua tuijotellaan koko ajan. Ja mä olin rannalla yksin, koska mua ei vittukaan kiinnosta, että onks mä yksin ja kenen kanssa menen rannalle ja bla bla bla. Täällä on sanottu, että ei saisi mennä niin kuin yksin mihinkään. Niin mä silleen, no minä menen, kuka ei tuu mun kanssa, niin minä menen rannalle. Ja mä olin sitten yksin rannalla yksi päivä ja otin aurinkoa silleen selkä ylöspäin ja kävi sitten niin, että tuli joku lenkkeilijä kuulokkeella, juoksi mun ohi ja sitten teki niin kuin näin. Mä silleen, ehkä silleen nostin, joo, mitä vittua. Sitten tuli takaisin, sanoi mulle ranskaksi tai arabiaksi jotain. Sitten mä oon silleen, excuse me, I don't understand what you're saying. Ja sitten sanoi, että you have very nice big ass. Sitten mä olisin, ei vittua. Olikohan tää virhe tulla yksin tänne rannalle. Ja sitten mä oon silleen, no kiitos ja have a nice day. Mutta joo, siis täällä on semmoinen, että ei naisena on niinku ihan hyvä yksin olla rannalla tai tyyri tai en minä tiedä, mutta mua ei vittuakaan kiinnosta ja minä menen rannalle, jos minä haluan mennä rannalle ja mä haluan ottaa aurinkoa semmoisessa vaatteessa, mitä mä tunnen itseni hyväksi. Ihan sama, mutta on aika jännä, että ihmiset tulee sanomaan sulle noin. Ja se, että mä odotan, että mä pääsen sinne Espanjaan, että mä saisin oikeasti olla vielä vähemmässä. No hiikka. Mut joo, siis no niin, ehkä parempi nyt vähän lopetella tässä. Muuten tää menee ihan niinku päin pipariksi. Mutta 17. päivä mä rupeen tekemään sit niitä kikkeliviä. Mä yritin täällä nyt tehdä, mutta mulla meni netti yhdessä vaiheessa, niin mä ajattelin, että en tee enää liveä, koska se syö nettiä ja tää liittymä maksoi 6 €. Ja mulla on 3 kertaa hakenut uuden liittymän, niin mä ajattelin, että en mä nyt laita enää Marakko-liveä. Että sitten 17. päivä eteenpäin, niin eli viikon päästä mä tuun sitten tekemään sitä liveä sitten vähän ahkerammin ja sitten siellä voidaan enemmän vaihtaa sitä kuulumisia. Että nyt on vaan tämmönen nopea juttu, että jos et seuraa mua kikissä, niin tässä on viikkoa aikaa katsoa seurantaan. Mutta joo, mä nyt vielä tässä vähän kasaan itteni ja katon mun tavarat, että heitäks mä vähän jotainkin roskii silleen vähän etupeltoa. Ja odotan, että mä pääsen suihkuun, mutta tuossa on nyt näköjään vesipotki. Vesi on potki. Pääsisin suihkuun, kun tulee vielä lämmintä vettä, kun ei täällä ole enää niin paljon ihmisiä, kun ihmiset on käyttänyt aika paljon lämmintä vettä. Mutta nyt kun se on poikki se vesi, niin nyt sit vaan pitää odottaa, että se taas aukeaa ja pääsee sitten suihkuun.
Mut joo, hei, kaikkea hyvää sinne kylmään Suomeen. Toivottavasti pärjäätte. Ja nähdään taas.